Morjesta. No niin, nyt olisi kaupallinen yhteistyövideo tämmöinen kuin Popdare kanssa. Eli tämä on semmoinen Jumstarter, eli apukäynnistin, sitten siellä on kompressori ja puhelinta pystyy lattaa ja tätä kameraa. Että uskaltaa niin suositella jopa, niin kattokaapa tämä video, että mitä kaikkia koneita ja laitteita meikäläinen sai tällä käyntiin. Ainakin itse yllätyin muutamissa kohtiin niin ihan oikeasti. Testataan heti, pannaan kunnolla testi, niin mulla on tämmönen Forti, siinä on 6 litran moottori. Niin mulla on toinen noista akkuista, niin se on täysin käytännössä pimeä, niin kokeillaanpa lähteekö pimeällä akulla käyntiin. Ja sitten niin mä tyhjennän tuon toisen akun, niin katsotaan, että se on sillä, että se ei ihan lähde käyntiin. Että mitä tapahtuu? Niin riittääkö tässä semmoisen teho? Ei mitään tietoa, enkä ole testannut itsekään. Katsotaan ennen sitä, mitä täältä löytyy. Niin. Ihan hyvä paketti. Käyttöohjekirja totta kai. Täällä itse asiassa täällä takanakin lukee. Eli se on tämmönen, mitä tää on 20 senttiä, ehkä 4 senttiä. Ja mitä tää on joku 11 senttiä karkeasti näin. Tuosta ladataan ja siitä voi ottaa kyllä sähköäkin sitten puhelimeen. Mulla muuten loppuu siitä virta, pitää laittaa kohta lattaamaan. Lähteekö tämä toimimaan? Onko tää tiltannut? Ei vaan, pitääkö tästä ottaa tämä, onko tämä teippi täällä? Mikä tämä? Mikä ihmeen teippi tuoli? Ui. Tämähän alkoi hyvin tämä. Oho. Mä en ruukaa käyttöohjeita lukia niin. Elikkä baarit, PSI, otapa lamppu. Missä täällä on joku lamppu? Oho. Se vilkkuu. Lamppu menee tuosta, niin lampun kuvahan tossa onkin nämä, joo. Tosta vissiin valitaan. Muuta täältä löytyy. Eli tästä löytyy sitten nämä käynnistin kaapelit. Se laitetaan tämä tänne. Ainakin minä luulen, niin täällä on tämmönen kolo. Sinne laittaa, joo. Sitten mitä tässä on? Lattausjohto. Ja sitten on jalkapallo suutin. Ilmeisesti joku pyöräventtiili. Suutin tässä on tällä, että niin eri kokoinen tuo. Normi pyöräventtiilisuutin, mutta niin onkin semmonen vanha malli. Sitten on joku tämmönen. 11,18 volttia on täällä akussa. Mä oon täällä akkutestarilla testannut. Niin siellä ei ole niinku ollenkaan potkua tuossa akussa. Se on käytännössä niinku kuollut tuo akku. Pannaan siihen kaapeli kumminkin paikalleen. Se on kiinni. Se kato tämä akku, niin käytännössä syöt on toisen akku. Näyttää 12 volttia, 11,78, 11,76. Tuo emputuu, että mä äsken otin pois tuon toisen akku. Eli tänne päähän työnnetään. Tai ei voi väärinpäin laittaa, kun siinä on tommoset erityyppiset. Ja siellä rupeaa vilkkuu heti joku. Kato, että automaattinen. Kokeillaan. Tuohon. Sanotaan, että tämä mun testi voi olla vähän liian tällä ei kyllä usko yhtä, että tämä lähtee käyntiin, mutta kuulitteko, rupesi vinkumaan kuuluu tuolla ainakin. Kattokaa te mitä tässä tapahtuu, eli siinä pallaa vihreä valo nytte. Mä käyn nyt tarkkaan. Täällä puon. Nyt meni punaiselle. Miksi se nyt meni punaiselle? Eiköhän se nyt odottaa se. Lämpenikö? Mitataanpa voltit. — 11,6.
No niin, testataanpa. Katsotaan, että mitä se nyt taas rupesi liikkumaan. Niin joulukuusi. Sitten täällä on joku ihme nappi tuolla. Onkohan tuo joku... Olisiko se pitänyt lukea ne käyttöohjeet? Ei nyt lueta vielä. Joo, nyt taas pallaa vihreä. Katsotaanpa nouseeko ne virrat tuolla. 15 volttia. 15 volttia. Lattaakohan se samalla autoasti? Eli sanon, että jos on aivan tommonen kuollut akku, jossa ei ole ollenkaan virtaa poweria jäljellä, niin ei lähde kyllä käyntiin. Mutta sitten jos on semmonen akku, että se tollaan jaksaa niin vähän pyörittää, niin tehdään semmonen testi. Mä oon ihan varma, että sillä lähtee käyntiin, jos meillä on enää virtaa tässä koko laitteessa. Mistä sen näkee? On se 3 pykälää vielä. Eli tuo irti. No niin, nyt on toinen akku kiinni. Paljonko siellä 11,6 volttia on nyt. Mutta tää akku on semmonen, missä on niinku kumminkin vielä potkua. Ja tämä ei ole niinku täysin kuollut akku. Niin, laitetaanpa siihen sitten tämä Jumstarteri kuule. No, joulukuusi rupesi vilkkumaan. Tästä on olemassa sitten semmonen niin yhteistyökoodi mulla tuolla. Mä laitan tuohon videon kuvaukseen sinne, eli siihen alas niin semmosen linkin. Sen linkin kautta kun käytte tilaa niin tämmösen, niin se on minulle niin vähän semmoista ekstraa kannustinta tehdä näitä videoita. Lämpeni nämä kaapelit aika paljon. Kyllä se äkäisesti pyörittää. Eli kyllä lähtee käyntiin. Pyöritti kyllä niin äkäisen. Se oli 15 volttia, vai mitä siinä oli virtaakin tuossa. Kokkelaanpa mun moottoripyörää. Siellä ei ole virtaa kans tuolla, ei yhtään varmaan tuolla akussa, se on varmaan tuhoutunut sekin. Katsotaanpa mitä se sanoo. Penkki irti. Olikohan tämä, että se oli hankala saada tuo penkki pois. No niin, laitetaanpa popteri töihin. Eli joulukuusi valot vilkkuu. Tunnistaakohan tätä akkua enää ollenkaan, jos siellä ei yhtään virtaa. Se ei välttämättä tunnista, mutta edes akusta tätä. Ei, kattokaa. Virrat syttyi tuonne. Ei, vähän pätki. Kato turvallista edes käynnistää tätä. Mistä tää on käynnistetty? Ei oo toillista. Ihan oikeesti niin. Aivan kuollut akku. Aivan kuollut akku. Niin tällä laitat käyntiin tämän moottoripyörän. Tätä pyörää ei ole käytetty edellisen kerran niin silloin talvella, se talvireissulta. Eli milloin se oli joskus 22 vuonna. Täällä hanskat pallaa. Ja nytkö jo Jumstarteri päällä niitä pahu mitään, tulla yhtään virtaa tuolla.
Ei ollenkaan virtaa. Ainakin tuo Jumpstarteri toimii. Kun mä mietin, että jos mä lähden tuolla pyörällä reissuun, niin mä pystyn samalla, niin mä otan ton mukaan ton laitteen. Siinä on tuo rengas, mä saan ilmaa renkaisiin tarvittaessa. Ja sitten siinä talvellahan se on muutenkin aika kova, joskus saa käyntiin, niin on joku tommonen varavirta lähe. No seuraava laite, niin minun varavoima lähe. Kaivetaanpa se tuolta esille, sitähän ei ole taas käytetty pitkään aikaa. Ei varmasti ole akkua silloin tietenkään, kun sitä tarvis. Niin kokeillaan siihen akkupuusteria. Eli ensin ei tapahdu mitään. Tässä ei muistakin ollut mitään päävirtaakin. Ei, tähän oli ihan virrakki päälle jostakin syystä. Kokeillaanpa jaksaako tämä laittaa tämä akkupuusteri niin käyntiin ton ihan niinku vaan tyhjällä akulla. Harmittaa kyllä, jos ne on oikeasti, kun mulla on jäänyt joskus virra päälle tuo. Eikä se voi toimia silloin muutenkaan. Eli sytty kumminkin tunnisti akun, että siellä se on kytkettynyt johonkin. Se antaa virtaa. Tähän tässä tapahtuu, kun tämä tarttaa. Mistä se sammuu sitten? Off. Tuosta varmaan. Start. On. Pitäisikö tässä painaa joku? Se oli puolipuristi muuten tuolla. Niinhän se olikin. Noin, menikö se liian pitkälle? Ei, miten tämä toimii? Mä löysin tuon puolipuristi. Onkohan se tarkoitus se puolipuristi? Sitä käytetään vaan silloin, kun... Se voi olla, että sitä käytetään silloin, kun käsin tartutaan. Onko tässä joku hehkusysteemi sitten? Ei se käyntiin kyllä lähde. Miten tämä pitäisi käyntiin lähteä? No se on joku pensahanaha sitten. Painapa tuota puolipuristinta vähän sen. Melkein lähtee. Melkein lähtee. 3 sekuntia, kun sitä sai vain käyttää tätä. Kuulo menne. Otapa tämä vähäksi aikaa. Otetaan nyt vähän aikaa. Ei nyt ihan hajoteta tätä heti. Mutta huomaatteko, että on poweria löytyy. Mutta miksi ei lähde käyntiin? Onko tässä joku systeemi? Kun tuolla pensaa. Kun ei muista yhtään. Jaa, lähtisiköhän se nyt? Tuolla oli joku ihme vipu vielä tuolla. Semmonen punaisella. Ja nyt kaasua vissiin. Vähän on lämmennyt kaapelit aika paljonkin. Kyllä se nyt lähtee. Mä luulen, että mä en muistanut enää, että miten tämä toimii. No niin, korvat tukko. Melkein heti. Lähti käyntiin. Menikö kellään kuulla? Mulla ainakin meni aivan kauhean maailmanlopun vehettua. Elikkä akkupoosterina nyt poweria kyllä löytyy. Mä en tiedä kuinka isot tässä on ne. No jossakin luki, että 37 wattituntia kapasiteettia. Vielä pitää tuo renkaan täyttö testata, että miten se täyttääkö se renkaan. Tehdään vielä yksi semmonen vähän raaka testi.
mulla on tää Nissan, niin se on 2,5 litran diiseli. Tätä ei ole 3 vuoteen käynnistetty. 23 vuonna keväällä viimeksi se on tähän siirretty. Ja tää akku on täysin kuollut. Eli ei ole niin yhtään virtaa. Se näytti 0,2 volttia. Niin. Ainakin laite tunnistaa, että siinä on jotakin kuormaa. Niin katsotaanpa tarttaako se ees. Jaksaako se? Ja mä oon polttoainelinjat tästä autosta katkassu. Niin tämä ei tietenkään käyntiin voi lähteä vaihe pois päältä. Ainakin täällä rupesi filikkuu joku. Kun puhaltimet pois päältä on. Painetaan kytkintä. Tää syttyy valot. Hehkutti. Vähän vilikkumalla nämä. Eli ei välttämättä. Oho. No niin, sammutetaan ennen kuin se vetää se kokonaan ilmat tuonne. Mitä sanot? Ja tämä ei ole mitään niin keksittyä. Nuoset oikeasti tuossa ei ole yhtään virtaa. Auto lähti käyntiin. Mä enempi ihmettelin, että se lähti oikeasti käyntiin, vaikka siellä oli varmaan sen verran vielä polttoainetta polttoaineen linjassa, että se. Mutta huomasitteko se vähän yskäsi. No nyt vielä se ilmanpainetesti. Mennäänkö siinäkin syvään päätyy samaan tein? Auton rengas. Pyörän rengas. Jalkapallo. Ei mikään. Sitten kun painaa pitkään, niin se muuttuu paareiksi. 2,5 paaria. Pannaan nyt kerralla 3,5 on niin maksimi, joo. 3,5 näyttää olevan maksimi. Pannaan siis maksimista. Piti vaihtaa rengasta, kun se oli vissi se venttiili jumiisa. Tai jotakin semmoista, niin tuo vielä isompi tuo rengas, mihin nyt laitetaan ilmaa. Antapa siinä nyt hyristä, se ei mitenkään hirveän nopeaa täytä, mutta saat kumminkin täyteen. Renka. Näin. Kyllä se vaan tulee täyteen. Tässä on tämmönen silikoni laitettu tähän, kun tää kuumuu. Ei tätä pysty nyt niin ottaisi irti tästä tätä, vaikka tässä on tämmönen silikoni, kun siinä on metallinen. Tää letku on ihan kuuma. Mutta miten laite ei ole ihan, niin kuin tätä pystyy käsittelemään. 2 pykälää putosi. Eli sanoisin, että on niin varmasti sen arvoinen laite, että uskaltaa niin itse niin suositella. Uskallan suositella tuota laitetta. Ja uskaltaisin jopa ostaakin tuommoisen laitteen. Että tuo mulle siitä tilauksesta niin meni ehkä noin 2 viikkoa, vähän ehkä alle. Menikö se tuli tuo. Ja suoraan postiin verkkosuvien kautta. Videon kuvauksessa mulla on se linkki, niin sen linkin kautta kun meette, niin samalla tuette tätä minunkin kanavaa. Ei muuta kuin kiitoksia vaan. Nähdäänpä seuraavalla videolla.